Mitä olette tässä hieman myöhemmin. Eli siinä tuossa muutamien matsien päästä niin jäädään 6-4. Näin, niin sitten palataan normaaliin ruotuun, eli päästään nakutelemaan näitä matseja eteenpäin. Nyt te kohitaan.
Minuutti 20 jalkalukko jäljellä. Ei se on naamas, ei mitään. Nyt pitää jalkalukko hakee etuun vähintään. Niin joo joo. Mä teen hakee tuen. Tavalla duunii. Ja tuolla kaksi Mene. Ja voi tuolla matolle yksi. Tuolle Pohjolaan Jyväskylän Vaikkulaa. Ja saatiin myös. Voittaja täällä matolle 3.